Tähän tehtiin tämmöinen kuulilijapenkki sen takia, kun kuulilija on hyvin suosittu kasvi hautausmailla ja kiitollinen kasvi. Mutta lajikkeita on satoja. Ja nyt olisi niinku syytä, kun sä meet kauppaan ja ostat haudalle kuulijan, niin olisi syytä vähän tietää siitä lajikkeesta jotain. Esimerkiksi se, että kuinka korkeaksi se tulee. Täällä penkissä on nimilappu. Nythän tää on niin rehevä tähän aikaan vuodesta. Mutta kaikissa on nimilappu. Ja sit kun sä näet ton nimen, niin sä näet, että tämähän on tavalliselle haudalle aika liika korkea. Mut sit taas tää Golden Tiara on aika kivan kokoinen haudalle. Sitten tässä on esimerkiksi Fire and Ice niminen. Nimilappu löytyy täältä kyllä täältä lehtien joukosta. Fire and Ice jää ja tuli, tai tuli ja jää. Ja tää on, jos on vähän reiluman kokoinen kivi ja korkea, niin tämä menee. Mutta sitten Regal ei enää mene. Blue Angelsista puhumattakaan, se on aivan liian suuri haudalle. Mutta tää toi vähän tutkii noita nimilappuja ja katsoo, nämä on aikuisia, täyskokoisia kuulilijoja. Niin tästä näkee, että minkä korkunen se on sitten, kun se on suuri ja aikuinen.